Stemma on ollut meidän tällainen oikeastaan niin kuin hovihankkija. Eli Stemma on käytetty lähes kaikissa hankinnoissa. Ja laadultaan ihan ensiluokkaista. Hankimme Stemmasta viimeksi sohvakaluston. Ja aikaisemmin ollaan Stemmasta hankittu muun muassa vuodessohvia, keittiökalusteita, lähes kaikkia, mitä koti tarvitsee. Lähdimme sohvaostokselle sen takia, että meillä oli vähän tämmöinen vanhemmanmallinen sohva. Kaipasimme vaimon kanssa vähän semmoista rennompaa tilalle ja Stemma oli kohde ja sieltä löytyi sopivat. Ihan tällä paikkakunnalla ei ole tällä hetkellä muita huonekaluliikkeitä, mutta me ollaan oltu Stemmaan tyytyväisiä ja sen takia se tulee aina ensimmäinen mieleen, että käydäänpä Stemmassa. Sohvan materiaali on tämmöistä vähän niin kuin, tuntuu, että tämä olisi nahkaa, mutta tämä ei ole nahkaa ja tämä on mukava sen puolesta. Sanoisin, että näissä sohvissa on parasta se, että näissä on se rento istuma-asento, jossa on hyvä katsoa TV:tä. Löytyy tämmöiset sopivat, jossa on tämmöinen mekanismi molemmissa sekä 3 istuttavassa että tässä 1 istuttavassa. Stemmahan hoitaa kalusteet aina kotia paikan päälle ja olemme olleet tyytyväisiä Stemman toimituksiin aina. Stemma haki meidän sohvan, että päästiin helposti siitä eroon ja antoi vielä vähän välirahaa. Tämä hankinta on niin helppoa ja kaikki toimii. Kokonaisuus on kunnossa.